Hillitön. Beba. Tässä ollaan lähdössä Sannan kanssa vähän pailaa Varkauteen. Ja meillä on kuskina ystävämme Tomi. Ja toivottavasti mukava ilta tulee. Vittu, nää hiukset on perseestä. Ei lähde tykkää kahton Mattiin. Luojan kiitos. Mutta. Ja mä juon tämmöstä omaa, tein omaa sekoituksen, eli tässä on niinku sitä UFO, sitä sinistä, ja sitten on viinaa ja Tallinnan viinaa sekoitettu yhteen ja sitten vähän spraittia. On erittäin hyvän makuusta ja aika vahvaakin, kun on viinaa aika kivasti tässä ja sillä, ja sitten meillä on vähän kaljaa mukana ja sillain. Nyt ollaan tankilla ja sitten lähdetään Varkauteen päin katsastaan, minkälainen meno siellä on ja niin poispäin. Nyt katsellaan. Jatketaan. Moi moi! Mulla on tissireikä. Reikätississä. Vittu, nää on lysähtänyt. Sulla on huono hiisulekka. Niin on. Tuo Pirkka. Nyt me ollaan Varkaudessa. Olet tarkkaudet Pirkka. Ei saa. Oho, oot vaikka 10. Siellä. Me ollaan tyttöjen kanssa juomassa. Jatketaan matkaa, ajellaan pitkin Varkautta ja ryypätä. Rappatirai! Noni. Rappatirai! Se ottaa kuvaa. Noni. Mennä ulos tuolta. Tomi on lähtenyt. Perkele! Miss? Ai tuolla se on. Täällä sataa vettä. Raipat ne raap! Tuolla on ihana se vii. Ja kuskimme odottaa, mutta mä poltan vielä tupakan. Joo. Poltan. Mutta moi moi! Wuhuu! Ollaan ihan vitun kännissä oikeesti. Ei vittu, mä en ole juttu paljon paskaakaan. Me ollaan menossa nyt länkkäriin. Wuhuu! Länkkäri on ihan sairaanvämeistä näistä kuppiloista. Joten nähkäämme siellä ehkä. Vaan mukaan. Ja kuski vielä tykkää meissä. Ei oo ruvennut kitsoilemaan meillä. Vielä tykkää. Niin. Mutta nähdään me taas. Moi! Me ollaan nyt käyty vittu jossain länkkärissä. Tutustuttiin ihmisiin ja sitten me hävittiin. Ollaan me ilkeet. Sanna on vähän vitun kännissä. Mä olen kännissä kyllä, mutta mä tajun vähän maailmanmenosta enemmän kuin sinä. Nyt saa tota eläytymiä ne mun pehosmme. Marsupilami. Lähdetään kahtoon etsistä ja katsastaa Next Steppiä, jos jossain päin nykyään asuu. Ei se oo samassa paikassa kuin ennen, mutta missä nykyinen paikka, niin katsastaa tätä. Mutta